Minä muutaman sanan sanon tästä Jäniksen vuoden alusta, miksi sitä täällä kuvattiin ja tehtiin. Vuonna 1975 kuvattiin Löytölänmäestä semmoinen elokuva Johannes Linnankosken romaanin Pakolaiset mukaan. Veikko Kerttula, simpaattoja ohjaaja, ohjasi sitä elokuvaa. Niin siinä elokuvassa oli mukana taideteollisen korkeakoulun lehtori Juha Rosma. Ja kun sitten pari vuotta myöhemmin Risto Jarva etsi maisemia ja kuvauskohteita Sonkajärveltä, niin Juha Rosma oli sanonut, että soitapa Turusen Matille. Ja niinhän siitä saatiin yhteys sitten. Ja Jäniksen vuoden tämä varsinainen työryhmän kärki tuli Sonkajärvelle ja etsimään kuvauspaikkoja ja kohteita, niin oli puhe siitä, että täällä kuvataan vain muutama kohtaus. Kuitenkin me läksimme kiertämään Sonkajärveä ja siinä matkalla juttelin, että miksi vain muutama kohtaus, että täällä voidaan kuvata kuvaa pitempäänkin. Ja sitten kun saavumme Jylkälle, niin puhuin siitä, että täällä olisi hyvät asuntopaikat ryhmälle luonnonläheiset, kun elokuvaakin on hengeltään luonnonläheinen. Ja niinpä esittelin siinä Herralan ja sitten paikallisen Vainion lomakylän. Siinä selvisi sitten, kun soitin Varkauteen Ahlströmin tehtaalle, että saamme Herralan käyttöön. Siinä sikäläinen jyrkkäläinen talonmies Eetu Mulari sanoi aikaisemmin, että sitä Herralaa ei voida ottaa käyttöön, kun kesälomat alkavat tuolla Varkaudessa tehtaan työläillä. Niin sieltäpä piirimetsähoitaja vastasi mulle, että siellähän on käytössä pikkuherralla ja omakotitalo ja kyllä he sopivat siihen asumaan. Ja niinpä sitten järjestyi Herralla asuntopaikaksi ja kun tähän kuvausryhmään näyttelijöineen päivineen kuului kymmeniä henkiä, niin eivät he sopineet Herrallaan, niin samalla otimme tämän Vainion lomakylän käyttöön ja sitten myöskin ruokailu järjestyi mukavasti sieltä kautta. Niinpä sitten kuvausryhmä saapui Sonkajärvelle ja alettiin kuvata ja vähitellen huomattiin, että täällähän voidaan kuvata jatkuvasti isompiakin kohtauksia ja niinpä lähes joka kylällä Sonkajärvellä Jäniksen vuotta kuvattiin. Muun muassa Savonvirralla tuolla Oinaselven mustalla mäellä ja Jyrkän maisemissa ja monia kohtauksia. Ja nimenomaan erittäin kuuluisia kohtauksia, muun muassa tämä Kekkosen kallon mittaus suoritettiin Jyrkällä Lautalammen VR-laisten majalla. Siinähän mitattiin Martti Kuningas mustavalkoisten kuvien sankari, niin oli vanha nimismies ja itse olin siinä nimismies Savolainen, nuorempi nimismies. Niin mitattiin sitä Kekkosen kalloa ja piirroksia, että ei tämä pidä ihan paikkaansa, että Kekkonen on varmaan vaihdettu. Ja siitä myöhemmin tapahtui sellainen, että Kekkoselle aikoinaan yksityisnäytös oli helsinkiläisessä elokuvateatterissa, niin Kekkonen näki tämän elokuvan ja kallonsa mittauksen aivan yksityisnäytäntönä. Niinpä sitten kuvattiin täällä paljon näitä kohtauksia ja sitten seuraavaksi lähdimme tuonne Lappiin. Siellä kuvasimme nämä kuuluisat ateriat, jossa muun muassa nämä jäniksen papannat uiskentelivat siellä lautasella. Eija Pokkinen taisi olla kuuluisa mannekiini siinä syöjänä. Tämän elokuvan aikana tutustuin tähän kakkoskuvaajaan Erkki Peltomaahan. Ja meistä tuli erittäin hyvät ystävät. Myös hänen veljensä Hannu Peltomaa. He saapuivat myöhemmin 80-luvun puolin ja välin jälkeen tekemään elokuvaa Kansanopetus Suomessa. Erkki oli kuvaajana ja Hannu ohjasi tuon ja tuotti tuon elokuvan Elovalkia yhtiönsä kautta. Ja monissa muissa yhteyksissä tapasimme tämän Jäniksen vuoden tekijöiden kanssa, muun muassa Jäniksen vuoden
surullisen kuuluisa ensi-ilta jäi mieleen, kun Risto Järva ohjaaja menehtyi auto-onnettomuudessa silloin ensi-illan jälkeisenä yönä. Helsingin Sanomain jakeluauto tuli kuusi saaressa, niin mutkassa vastaan ja liukkalla syysjäällä kääntyi poikittain ja taksi meni alle. Ja sekä taksin kuljettaja että Risto menehtyivät siinä onnettomuudessa. Että oli hyvin surullinen päätös sille ensi-ilta tapaamiselle. Eiköhän tässä, jos on kysyttävää sitten elokuvan jälkeen, niin voi kysyä minulta asioita. Siinä on paljon tuttuja. Valitettavasti vain suurin osa näitä on jo edesmenneitä. Teidänkin joidenkin sukulaisia on siellä paljon. Voin sanoa, että parhaita muistoja jäi, kun Nuuti Kakkinen, kuuluisa henkilö paikkakunnalla, ja myös tämä Emeli Pikkarainen istuivat tuossa Savonvirran koulun lähellä, pitkä suora näkyy tuossa elokuvassa, niin odottivat linja-autoa ja tuumailivat vaan siinä, että kun Antti Liitto saapui jänisten ja laukkujensa kanssa siihen paikalle, että turistihan siinä kävelee. Siinä oli muun muassa sonkijärveläisiä poliiseja. Tuossa Taipaleen mutkassa kuvattiin poliisiautokohtausta. Samoin tuolla Aittokoskella, Aittomäen luona kuvattiin sateinen kohtaus, jossa tuo Aili Komulainen Aittokoskelta, hän myös vuonna 1987 tässä kansanopetus Suomessa oli pitkässä puheenroolissa, niin esiintyi. Ja sitten tuolla Oinesjärvellä ennen sitä kuuluisan purokohtauksen, pontikkakohtauksen kuvaamista, niin ajeltiin siellä lehmiä ja kaikenlaista. Että siihen elokuvaan sisältyy niin paljon muistoja, että voisin pakinoida vaikka koko päivän kyseistä hommasta, niin eiköhän me lähdetä katsomaan sitten jäniksen vuosia. Jos on sen jälkeen kysyttävä, niin vastaa mielelläni. Jäniskö? Niin. Ne oli sen tuotannon jäniksiä. Kanihan tuota. Ei ollut kania, kun ihan oikeita jäniksiä olivat. Niin, oikeita jäniksiä olivat, ei ollut kaneja. Kyllä se tuo kuva paljastaa. Mitä sille tapahtuisi jänikselle elokuvan jälkeen? No, en kerro. Muutama pääsi karkkuun. Lapissakin oli, siellä kun siellä kämpällä kuvattiin tai kohtausta, niin kesyjänis, että se siellä pöydällä pötköili ja mukapa papanoitaan teki sinne ruokalautaselle. Oliko se lemmikkijänis? Ei ollut, vaan ne oli pyydetty ihan luonnosta, mutta ne kesyntyivät. Muun muassa nämä, kerran oli, niin nämä jänikset tuli meillä kotona. Ja lapset oli pieniä silloin, niin he kantoivat ruokaa niille ja ne oli meillä. Aamulla kyllä todettiin, että nurkat on täynnä pieniä pyöreitä paparoita, onneksi kuivia. Ne oli helppo lakaista pois ja pyyhkäistä lattia. Aivan siistejä, niin ei niiden päälle, papannoiden päälle tarvinnut polkea, ne teki nurkkiin. Et, kyllä. Niin, monenlaista. Katsotaan kuva ja jos tulee kysymyksiä, niin olen valmis vastaamaan. Muuten tässä istuu tämä Verne Ruotsalainen. Hänen anoppinsa on tuolta Savonvirralta, Eila Ruotsalainen. Ja Eilan sukuun hänen sisarinsa tutustuin Eevan ja Elinaan jo Nilsian oppikouluaikoihin 50-luvulla. Että hänen sukunsa on tuttuja. Ja sitten vielä kuulumme kaikki Tuuvista sukuun nämä ruotsalaiset hyvin läheisesti, että kyllä maailma on pieni. Oletko sinä juurilleen palannut tänne vai? Vaimo, siis vaimo. Niin, minä muuten hänen vaimonsa sisaruksia opetin tuossa aikoinaan oppikoulussa, että sen verran on yhteyksiä sieltäkin kautta. Ja jo
kauan sitten niin muun muassa tuolla Viitaan kylällä vierailin ja tiesin, missä nämä ruotsalaisen eilä alkavat tytöt ovat asuneet. No niin, kiitoksia, panepa käyntiin. Huomattekaa, että Sonkajärven väkikin sillä kiitetään. Näyttelijöissä ja sitten on vielä loppuplanssissa. Seppo Hovi oli muusikko. Kolme muistaa. Niin, ei semmoinen. Professori mies. Kato, että tuo koira lähde minun mustaamaan. Rupet Tää polster. Thank you.
on sen verran kalliita hevosia, että niitä kannattaa reservissä pitää. Se on 2 000 aina tilistä pois, suoraan päältä. No ja 5 vuodet mä oon maksanut kaikki, pelit sun vehkeen ja talon. Sittenhän sinun kelpaa. Myyn sitten talon ja painan suurempaa. Enkä mä tätä autoa vuotta kauempaa pidä. Jyrkältä. Sillan luut. Tuo jyrkän kuva. Te luulette varmaan. Siinä näkyy Närheville ja Eilankin talo.
Mutta se hävisi kaverillensa. Niin, on sitä monta miestä Suomessa metsään hävinnyt. Mihin herra on menossa? Ajetaan tuonne Nastolalle, sitä metsätä. Mä sanoisin, koska pysäytetään. Eihän tässä mitään asutusta ole. Kyllä tässä paha juttu onkin. Kyllä mä huutelin sille, mutta ei se vastannut. Oletko se rikollinen? Miten niin? Pelottaa. Leikää. Aatrin vaan, kun tuli tuolta metsästä, että tulisi tulla vaikka vankitaatri. Ei sulla ollut kanikka. Mikä kannikku jää niistä? Mä löysin sen. Voi niillä tuommoiset korvat, eikä tänne mennä niin. Ei tunnu maistua. Ei sillä ole jalka kipriä. Luottoista. Kyllä se eläin. Joo, se vastaan, että on tuo
kodissa. Emäntä juuri alkaa. Ja sitä paranee. Mitäs sille voi syödä? Ruohoa, salattia, että iästä täytyy tarjota ja maailma on kuule, mä myyn nyt sulla sen veneen. No en myynyt silloin, mutta nyt myyn. Sovita se 11 000. Joo. Kuule, lähetä mulle ne rahat pikamääräyksenä Heinolaan Symppiin. Tämä on kohta olevaa sonkeilun maasemissa. Kirjoitan teille lupalla.
Todistan täten, että tämän lupapaperin haltijalla Vatasella on oikeus pitää huostassaan ja elättää Ville ja Rusakkoa, koska se on ollut sairas oikeasta takajalastaan ja olisi niin ollen saattanut vaikka kuolla. Mikkelissä tänä päivänä Kärkäinen. Etelä-Savo riistanhoitopiiri. Sitten se pitää niittymättömästä ja samalla kaikista virnoista. Niittymättömä. Minkämoinen kasvi semmoinenkin on? Niittymättömä on melko lailla virnan näköinen. Minäpä näytän, niin ette varmasti sekoa. Siinä meni lankkukorva omalla rakenteella. Lehdet pari leidykkääset ja leidykät melko suurikin. Mitähän tommonen elämä ottaa ajatella? Varmaan enemmän kuin me uskotaankaan. Niin me on maailma. Tällaista oppii, että jos on vaikeata tai ei muuten mieli purkaa sydäntä, niin koiralle tai hevoselle minä puhuin asioita. Ihmisille kehan. Monta kertaa tuli semmonen tunne, että luontokappale käsittää paljon herkemmin nuo tunteet. Eikä ole heti korvaamassa selkäs käynyt. Kirjastoon.
Vedä se lopuksi koriksi. Ei oo totta. Onko se jännis vai? Etkö myy tätä? En myy. Joo, se ei myyhällä, niin minä olen 100 arvoa, kun se tulee haittaa. Me emme nyt kaveria alaa myydä. Mä ostan yhä arvoa. No, jos yhden jäniksen. Ollaankin pari päivää metässä ja opetellaan eläviästaineita. Pikkaras Emppa ja kakkis Nuuti, Savonviran suoralla. Mitäs nää Hermo lepää? Tuo oli Savonviran koulussa se suoraan. Tämä. Aamusta iltaan juossut siellä. Niska limassa. Usko millaista se on ollut, mutta nyt se on loppu. Tästä kun mä työnnetään tuon pusikon läpi, älä pelkä. Kyllä se mukana kyllä siellä. Sitten vedetään tästä suoraan tuonne vaaran lakia kohdalla. Niin siitä se sutta. Ei meillä ole mitään hätää. Rahteen Pekkaa olla myöllätetään. Ei ole akat häiritsemässä ja huutamassa. Kyllä meillä nyt tavaratta riittää ainakin. Tässä on säkki sinulle heiniä ja minun reppu painaa niin pyrstä. Ai kuule. No musta maan maisemia no. Tuota on se vaan. Kaksi sisälliä kerran maan metsässä astelyy. Voi valotte teillä herran. Ja puhuta sikari. Älä vapise isämaa, vaikka poikasi on. Paikotelle epätasasta. Tuo minun metässä on. Mustalla maailma. Mien kuvat. Sano Matti iälle, missä me tässä. Että sinun piti nämä stereot. Mustalla maailma. Sitä se on kuin elukka-arkoja ostaa. Tämä olisi pitänyt myyä jo Kuopiossa, mutta eihän savolaisten kanssa kauppoja sinne alta puolen päivänä. Sen verran savolainen niin minäkin olen, että en ilmaiseksi anna. Mitä sinä pidät muuta minun Savon murteesta? Kuunteletko sinä? Korvat se kun heilu. Hei. Jänis. Hei, katsotko tätä. Ei myö teillä tehdä täällä mitään. Pannaanpa tuohon. Hiljainen kaveri sinä olet. On toista kuin kotona. Nyt on pitkään oltu jo Sonkajärvellä. Tämä on Oinasjärven Mustanmäen maastoa. Yksilövatanne varma virhe ja viimeisen päälle virtaviivainen vatanne. Ja tässä sitä nyt ollaan. Lopullisesti. Tule vielä. Ja
se on noin kesy, että ei ole lähtenyt käläppimään. Me. Oletko se nää kesytetty? Aittu, koska aivikko mulla on. Ostasit Pereon. Myysin nämä kastuvat meillä vaan. Taipaleen mutkassa tuossa. Tämäkin on Savon virran. Siinä Taipaleen mutkassa Ville Ruotsalaisen kohdalla. Kylällä, niin. 10 400 markkaa. Mistä te olette saanut tämmöisen kasan käteistä rahaa? Olen myynyt veneeni Helsingissä. Näyttäkääpäs kuitti. Aapo Vilhunen. Kasassa ei ole, niin ei mukaan. Uhaa, hello Vilhunen. Tässä on pakallinen junior tuosta. Vain mainosmies. Meillä on ilmoitettu, että te kaupittelette stereoita ja puhelette itsekseen. Mistä olette nämä stereot saaneet? Voitin arpajaisessa Kuopion torilla, niin kuin sanoin. Tai oikein Jänis. Mitenhän tässä nyt oikein pitäisi tehdä? Kuopion pojat soittivat. Tämä jäljitettä vuokin. Mutta meidän asemassa nämä laittaisi tämän putkaan, jos se on yrittävä. Ja tuota rahaa. No, mitteipä tässä. Putkaa vuokin. Pallo sen putkaan. Onko siinä sähköliikkeessä tuommoinen se, mikä... On, alalla. Saan ynnä elättää villiä. Aha, jänistä. Tämä minä olen pidä sitä mieltä, että mä en tiedä matkuansa tuonne lukan kanssa ja lukoon huomenna 10 puolustettavaksi. Älä entä. Mistä tämä on? Onko tämä mies matan? Saattaa olla vielä muut paperit. No niin, perhää. Tätä pitää miettiä. Aapo Vilhunen tämä humoristi. Ei meillä ole mitään teitä vastaan, mutta kyllä poliisinkin pitää lakia noudattaa. Mistäs me tiedetään vaikka tuossa, että Helsingissä lähteessä miten vaikka esimerkiksi ryöstömurran, kun on paljon rahaa. Sitten on päämennyt sekaisin ja nyt kuulette jäljiksen kanssa pitkin suuhun.
ole semmoinen arvo. Elää hölise, eihän tällä ne mitään murria ole tehty. Jos me tehdään silleen, niin jotta te jäisitte tänne vielä kaikesta huolimatta. Tuo jo vaatteka vielä kuivana. Ettei jää putkaan ole pakko mennä, olkaa siellä vaan. Heitellään kahvia ja otellaan sitä nimismiestä. Joo. Sama se minulle, missä minä olen. Kuka se on se nimismies? Alako apilla takia? Myysiäkö työ nämä teriot? Saatte noista saappaista. Turusen taulussa. Mitä tuossa kyltissä lukee? Poliisi. KPM. Ai niin tuossa. Viisimme mustassa. Joo, se mäkin on nimismies. Nimismies Salomaa. Nyt on Matti. Ei tässä asiassa mitään epäselvää ole. Paperit näyttävät olevan kunnossa. Minähän sanon, ettei kannata heittää putkaa. Minä olen lähdössä järvelle yökalaan. Antiin verkot innolla. Ettikö sitä voisi tulla sinne kalasalle yöksi? Yösiä minä tarvitsen. Jyrkän taakse ajetti. Mikä järvi siellä on? Lautalampi. Kuningas oikein hurmuri oli aikoinaan. Vaikka Kekkonen tuolta nyt tulisi, niin kyllä kelpaisi tarina. Huuliharpusti. Lautalammin vääräläisten majalla tämä kuvatti. Eikö tuosta? Sinäkin näet. Martti Kuningas, vanhoja elokuvien naissankari, Martti Kuningas. Mustavalkoista elokuvien sankari, kymmenissä elokuvissa.
mustia ahvenia. Tällä tavalla sitä voi sellä kuka hyvänsä, kun vaan ymmärtää. Tämä ilmaisi lämmin keksit itselleen Kekkoselle. Se sanoi haastattelussa, että iloa ottaa suruunsa. Hyvä mies. Se on vaikka. Kun ne löytäisivät seuraajasta. Se on. Että on löytynyt jo. On virassa. Mulle Vatanen. Sinun täytyy luvata, että pidät visuutta salassa sen, mitä nyt aion sinulle tehdä. Minun takanani tieto pysyy. Samanlaisena myös. Tässä on Kekkosen kallo vuodelta 1945. Tässä vuodelta 1972. Jos huomaat, että kuvat ovat erilaiset. Tässä alla kallokuva vuodelta 1945 ja tässä päällä vuodelta 1964. Täysin samanlaista. Tässä kallokuva vuodelta 1969. Täysin erilainen. Muutos on radikaali. Niinkö näin? Mutta mitä se todistaa? Näen sinun suoraan, että nämä kallokuvat eivät esitä ollenkaan samaa henkilöä. Tämä muutos on tapahtunut joskus vuoden 1968 tienoilla. Tämä vanha Kekkonen, joko kuoli tai kuoli, tai siirtyi vapaaehtoisesti johtopaikaltaan ja sijaan astui tämä uusi Kekkonen. Melkein täsmälleen samannäköinen mies. Ääntä myöten. Mutta minä olen paljastanut muutoksen. Katsospa tänne. Kallon muutoja ei voi muuta. Tässä minulla on Kekkosen pituuskassa käynyt. Vuoden 68 aikana selvämuutos. Paasikiven hautajaisten aikainen Kekkonen oli 179 sentin mitta. Mutta vuoden 68 jälkeen 181 senttinen yllättävä pituus kasvaa varmoilla päivillä varten. Uusi Kekkonen on myöskin vanhan Kekkosen sanavuotena. Esimerkiksi on luettelo hänen sanavuotastustaan. Kansalaiset,
kallokuvasta Kekkonen, mitä se sanoi? Tikkas hirveästi naunut rehevästi, kun näytettiin Maksimissa yksityisnäytöntöä. Sä kuuntaa pituudella, kun vastaat filmin aikana. Joo. Ketunpurolla. Miten tämä on nyt kuvattu? Se on tuolla Ketunpurolla Oinasjärvellä, Ketunjärven rannalla. Varten. Joo. Siinä ne kulotushomma oli niin erillinen, mutta se on levinnyt lähinnä. Joo. Se on vastatulehti, se sama kuin kesi. Osa. Mustanmäen Oiva Komulaisen lehmiä ajeltiin siellä pitkin kankaita. Oliko tuo eri paikassa, kun se palo? Eri paikassa, kun se palo? Pikkusen. Tämä on kuvattu Ketun purolla, Ketunjärvestä Nurmijokeen laskevan puron. Mitä?
Tästä alkoi Jukka Sipilä ja minun ystävyys sitten. Jatkui Kukkiva Roudanmaat-sarjan teossani monta vuotta. Tämä pikkupätkä on kuvattu Lammilla, eteläisessä Suomessa, Hämeessä. Sai niin sanotun hepulin. Tuo poistunut.
Minä olen. Tämä mehtä sieltä Lammilta? Ei, kun tämä on Sankojärveltä. Se oli se pikkupätkä sieltä Lammilta. Ah, kohta siirrytään sitten Lapin maisemiin suoraan. Tää lähellä kuvattiin seuraavat jaksot ja Pokan kylässä tulla Kittilän lähellä. Etelä-Suomessa ihan lähellä tuota rannikkoa. Litja Antti nostettiin Männylatvaa Henniksen kanssa ja kuvattiin siellä.
Oli meidän varajäniksiä. Ammattinäyttelijöitä ja liitosta, kun enpä muista nimeä. Miten se saatiin tuonne, se jänis tuonne ylös puuhun? Meillä oli, nostettiin pitkät tikkaat ja sitä kautta. Pitäjä. Enpäs muista, tämä on sanottu Pelkosen nimeä, kun se oli. Nyt ollaan jo Lapin maisemissa. Loka-altaan lähettyville ja Pokankylässä kuvattiin tätä kuvaa pitkään. Onko tuo syksyä?
Ei ole syksyä vielä. Ei ole vielä elokuuta. Elokuuta, niin on. Kumpo tunturi, kun armeissa niin kevät, niin tämä on lähellä Savukoskea kuvattu maisema. Ja Nattaset, kuuluisat tunturit tuolla Rovaniemellä. Nattaset. Joo, hienoja maisemia. On upeita. Näitä maisemia kuvattiin tuon Eki Peltomaan ja Antti Liitian kanssa kolmelleen. Siellä sinä, kaikki muu oli porukka jo Helsingissä, niin joo, kuvattiin Lapin maisemissa. Savukosken ja tuon Loka-Altan maisemissa. Näihin kuviin ei tarvittu koko ryhmää, vaan kolmelleen vaan kuljettiin maisemia. Siinä näkyy Matin lavastusjälki, tuommoinen roskattu maisema. Nuo käytiin ongella muutamalla, ne on noita tammukoita, muutamalla purolla ongittiin Eki Peltomaan kanssa ja Litja Antin kanssa ja paistettiin. Me saatiin 1200 tammukkaa sieltä tähän elokuvaa varten ihan. Puusto paljastaa jo, että ollaan melko pohjoissa. Kuuset ovat tämmöisiä neulakuusia, kapeita. Vai mitä? Siinä se nyt on. Se on aika outo nimi. Niin. Tuon kämpän turvekattokin Eki Peltomaan kanssa kahdelleen lavastettiin. Siinä oli huopakatto alla, niin piti saada turvekatto. Tässä nämä kelot, niin poromiehet oli polttanut kaikki kelot, niin minäpä kantelin olkapäällä nuo kaikki ja siitä on kaita elokuva olemassa. No mitä kannattaa?
Tämä on porokämppä lähellä Loka-allasta. Onko kuovi? Ei ollut kuovi, se on yksi Lapin muulin. Tammukoita ongittiin tuolla, niin Antti onkin eväksi. Kaikki nousi jo ne. Ei jo nousi. Koska
Sopisiko teille toimia isänä? Voin tässä teille kotimatkin. Tämän erämaan täällä. Meillä vieraat saivat viimeinen päässä Rovaniemellä, että he tahtovat tavata tuollaisen oikein väärintämäksi. Meillä erämaan viimeinen niin kuin te olette. Tulisi sitä maa. Ja tässä me on pitää tehdä. Olette vaan minun itse. Osaatko te joikua? No. This is a rare Finnish hermit, a regular breeder. As you can see, we still have people who live in constant contact with nature, in the wilderness. Kääntyykö sinä, että kaikki näkevät? Nostakaa sitten ihan ihmisiä, että kaikki näkevät. Oletko mainosta Suomen? Sanokahan Erakko, mikä tämän tämän nimi on? Tämä on vittumaisen ajan kämppä. This place is gone. Tuo Eija Pokkinen oli ristannut avulla puolisoa. Thank you.
Tämä on jo sitten niin on ja tämä on kuvattu Pokan kylässä. Yksi Suomen kylmimpiä paikkoja Kittilän ja Ivalon välillä. Tuo Kokkomäen Kari asuu nykyisin tuolla Pokan kylässä. Kuka asuu? Kokkomäen Kari tuolta Toivakolta. Tässä on kuuluisa Alma Pokan. Niin on se Alman baari. Ne Alman baari. Siellä syöttiin ja asun. Siellä on paljon. Niin ja sitä on elokuvaakin tehty tästä Alman baarista. Niin. Se on Pokassa. Perheen kanssa käytiin myöhemminkin vielä 80-luvun lopulla. Thank you.
tehdä. Nyt lähtee siltä kämpältä pois sitten sinne varsinaisesti Pokan kylän maisemiin. Välillä käy tuossa Alma ja Mikko oli pikku kuva. Se oltiin tuolla Pokan alueella kehittäisharjoituksissa. Tässä kohta tulee sitten Kuoppala Ahti Simpaattoja kuvaa mukaan. On. Ahti Kuoppala. Otin hänet kyytiin Kemistä ja vein Pokankylään ja kuvattiin tämä. Ja tuon takaisin ja sitten ajoin Pokankylään ja sieltä Lokankylään. Muut on ollut, tuossa on minun tekemiä kaikki. Pakasin lattialla ja teemme. Kuoppala Ahti ottaa jäniksiä ja lähtee Seitakivelle uhraamaan tätä.
ja asioittiin kiinni siihen itsekseen kuolemaan. Taivaan Jumalalle valkea eläimistä. Vaan näitä russuja. Uskotaanko niihin vielä? Uskoo, kuka uskoo? Minut toi tänne sota. Ajettiin asevelit pois jo ystävien käskystä. Vaaran vuorina minäkin syventyin opiskelu Suomen hieman sukujuuriin. Sitten tulin tänne tohtorihattua hakemaan. Ja jäin. Ja asun tuolla Kairassa. Jossain. Ihan kirkas päivä meni. Minä tein nuo kaikki savut tuonne ja ne on meikäläinen hommia. Oli kuule kova homma. Lopastin nämä lapihammat kaikki, kun mä tuossa Marttila lavasta ja jätettiin Helsinkiin, niin nämä jää minun omaksi kaikki. Kova työ, kun tuuli kovasti, niin mä en osaa, kun mun piti jatkuvasti uutta tekemässä. Siinä on tuossa heitakivi.
Tästä on kokeiden mukaan löytynyt joku tuntematon virus. Onko se syynyt jotain ulkoista ruokaa viime aikoina? No on kyllä sisintä vähän. Maksanut asuntolainaa lyhennyksiä. Tässä viimeinen sähkölasku, puhelinlasku, vakuutusmaksu, jäsenmaksu, televisiolupa. No, perhä, minä olen edes tää asunut, mä en mulle kuulu. Tässä on väestörekisterin huomautus tekemättömistä muuttoilmoituksista. Sitten kutsuttiin kertausharjoituksiin elokuun lopussa. Koska et ole mennyt, sä oot sotilastartuja. Tiileksit, missä saattaa, että hoidaan sinuttasi. Tää on voinut katkaista mun laskuja. Ei niitä niin vaan katkaista. Mä oon tietokoneessa. Mies tulahtaa tolla lailla. Katsotaan tuota tietokone, että minkälainen se on hien aikaa. Näitä on vangittu kortistoihin. Vaikka mä etsin kaikki kuitit ja kaikki laskut ja kaikki lomakkeet, niin tietokone tulee lähettämään aina uusia aina maailman loppuun saakka. Näillä tieto. Mitäs sinne nyt tuli? Rupes pätkimään. Tietokone teki tämän. Tietokone vika tuli. Kielu. No. Katkas tuon virran. Niin. Kiitos. Vaan menkin he unta pois.
Kesun. Sulla kielellä vaan. Se kävi ihan mahdottomaksi, kun juot sille viinaa. Vaikka olisi ollut viinaa, että paras häntä kivaa konettua kisoa. Juot toisen helpottaa. Olette kovin ystävällinen. Mitä sinä hyvä myös minua teitit? Kuka sä olet? Leila. Sen nyt olisit saanut muistaa kuitenkin. Joo, kyllä. Missä päin Helsinkiä sitä ollaan? Turussa. Me ollaan Turussa. Mutta kaitoksia on meillä täytyy lähteä käymään Helsinkiin. Käymään? Poliisi puhustelu. Saattaa panikissa. Mä tiedän sinusta kaiken, kun on ollut 5 vuorokautta aikaa kuunnella. 5 vuorokautta? Sä tiedätkään, miten tarkkaan on sinut tullut. Mitäs me tänne Turkuun ollaan jo? Koska mä asun täällä. Me palattiin Helsingissä, kun sä olet niin paljon kokonaan vuorokaa. Sitten me käytiin Hyvinkäällä ja Janakkalassa me käytiin tapaamassa mun vanhempia. Ja hän kun sanoi, että polkupyörällä. Ja täällä me ollaan oltu 2 päivää. Mikä kulta mä nyt on heillä? Katsotaan, sehän on kihloissa. Siis annetaan päätös. Koska rikoksesta epäilyy... Sellaisella aviomies juutalaisella. Vastaan ei ole esitetty syytettä, ei myöskään ole aiheita epäilyssä syystä rikokseen, mistä voidaan pidättää tai vangita. Ja koska Jenistä näin ollen ei voida sijoittaa tutkintaselinnyssä Vataisen kanssa Helsingin rastuanoikeus on katsonut oikeaksi jättää tutkimataan on, mutta se saadaan omistamansa jänis. Tutkintaselinsä sekä määrännyt jänisen asianajaja ja Heikkisen huoltoon toistaiseksi kuitenkin enintään Vataisen tutkintavankeuden ajaksi. Tästä päätöksestä saa valittaa Helsingin hovioikeuteen 30 päivän kuluessa. Mikä sen jäniksen nimi on? Se on Ville ja ei sulla nimeä. No niin, ja sitten syyttäjä, olkaa hyvä. Herra puheenjohtaja, katson selvitetyksi, että mainostoimittaja Kaarlo Oskari Vatanen on työkykenevänä, toimettomana ja riittäviä jaotusvaroja vailla puhdistunut paikkakunnalta toiselle hakematta työtä. Laiminlyönyt muuttoilmoitusten tekemiseen. Viranomaisia edellyttääkseen kirjoittanut eri hotelleissa matkustajakortteihin väärän nimen. Jäänyt saapumatta kertausharjoituksiin. Pitänyt ilman lupaa halussaan haulikkoa ja ampunut sillä sorsia omaamatta metsästyslupaa. Tahallaan kivillä heittäen
rippanut deodoranttimainoksia ja yrittänyt väkivalloin estää paikallissaan, mutta konstaabelia suorittamasta virkatehtävänsä. Ja tavallaan tuhonnut sekä itseään että 25 000 muuta ihmistä koskevat tietokoneperustiedot tietäen ne Suomen turvallisuudelle tärkeiksi. Herra puheenjohtaja, tänä vuosi vaadin Vataisen määräämistä työlaitokseen ja hänen tuomitsemistaan rangaistukseen, jatketusta viranomaisen erehdyttämisestä, vannonteosta ja virkamiehen väkivaltaisesta vastustamisesta ja Suomen turvallisuuden kannalta tärkeiden asiakirjojen hävittämisestä. Edelleen te syytätte minua siitä, että en halua elää teidän kanssa. Minä väitän, että ihmisen arvoinen elämä on mahdollista enää poikkeustapauksessa. Ja minä olen sen löytänyt. Te syytätte minua deodoranttimainosten kiihdyttämisestä Humalassa, mutta ette itse selvinpäin kiinnitä mitään tuomita niitä rikoksia, joka päivä tehdään tulevien sukupolvien. Ja pelkästään ydinvoimaloiden sähköverkkoja pitäisi pystyä varastoimaan erittäin huolellisesti. Niitä pitäisi voida pahilla seuraavaksi. 200 000 vuotta, jotta elämä säilyy. Kuulitteko? 200 000 vuotta. Minä ajattelin, mä alustin kuin 2000 vuotta. Ja mitä siihen on mahtunut? Lopettakaa tämä joku asiaan. Pystytkö kukaan takemaan, että 200 000 vuoteen ei tule sotia? Ei tämä ole luonnonmuunnistuksia, jotka vapauttavat ylisaatteet. Pystytkö katsomaan? Herra puheenjohtaja, syytöksen pyytää lykkäys. Kato, joku selvittää. Katajan on vankila. Katajan on kalta tuo vankila. Tomi-Horos Ysbe Selvä. Nyt sä voit pidättää sormistakin. Mä maksoin sun osuutesi siitä asunnonlainasta. Allekirjoitapa tämä. Tässä on luotettu paperi. Kun sinut oli kokonaisisään kirjoitettava takaisin yhteiskuntaan. En taida tietääkään, minkälaisen naisen naamasi. Mä järjestän sulle vanhan työpaikkasi takaisin. Uhtelen, että se on se huono, mutta kun mä selitin, kuinka sapattivuosi on uudistanut sinua ja kuinka tuoreita ideoita sinulla on näistä luonnonsuojelijutuista, niin se oikein riemosta. Meillä on alulla iso projekti ympäristösuojeluministeriölle ja siinä sun ideasta tulee olemaan rautaa. Sä veät sen homma ja tuntuvasti paremmalla palkalla vielä. Se projekti on oikein, niin mä taisin täällä. Sä aivan se vierantilatutkimuksen lausunto näytti kerta kaikkiaan hyvältä. Ja se sun poikkeuksellinen puheenvuorosi hämmeisi sopivasti.
Minä hullu olen. Isoksi kasvanut pikkupoika, missä olet. Ja nyt loppu inkarileikit kultamatalle. Tulee omaa lapsuuttaan, kuka ongelma meni Eerikon puolta. Markku Kopiosto. Markku Kopiosto, sen niminen säveltäjä. Between them. Mikä vuosi? 1977. Niin. Tätä 2 vuotta aikaisemmin tehtiin tämä ensimmäinen koko illan elokuva Pakolaiset ja 2 vuotta myöhemmin tämä. Ja tosiaan niin Juha Rosma, tämä Pakolaisten
apulaisohjaaja oli, kun Jarva kysynyt, että tietääkö hän sankeroita kettää semmoista, joka tietää näitä asioita, niin Juha Rosma oli sanonut, että soitahan Turusen Matille. Siitä se alkoi. Niin. Ja yleensä tämä sana kulki näin eteenpäin, kunnes tuolta 70-luvun lopulla tuli jonkun verran tietoa minusta, niin ei enää tarvinnut käyttää tätä lentävää lausetta, soitahan Turusen Matille, joka alkoi jo 70-luvun alussa. Kyllä se on, tietysti jos olisi katsottu jollakin isolla kankaalla, niin aivan toinen, tässä on hiukan liian tumma, ja, mutta kyllä siitä käsityksen saa, minkälainen kuva oli. Sitä tosiaan niin pitkät pätkät, ja välillä oli kuvattu Sonkajärvellä ja välillä taas Lapissa, ja sinne kuvattiin täällä monia kohtauksia, jotka oli määrä alun perin kuvata muualla. Tuo. Oliko tuo loppu sieltä taas se tähden? Kyllä, se oli Lapista. Se oli Lapista sitten tuo loppumaisema.